Miksi täällä on eläimiä täällä joskus? Tarvitsee itse asiassa ammua täällä. Tuolla ei mitään. Okei. Give me something. No, köyhiä miehiä. Mistä oli Berserk Dartti, vai onko se just se, minkä mä en halua mennä takaisin laivaan. Vittu. Oho. Liikkuuko tuo check door? Pitääkö mun ampuu tuo kilpi? Peura. Mä peuran. Holy fuck. Come on. Omo. Se oli sen kilpikonna, mihin se kerkes? Tossa on laatikko. Upgrades available. Okei. Okay. Eikö sillä kilpikoneella voi tehdä mitään? Oikein, tää on turhaa. Jään on eläimen. Nyt peuroja perkele. Yo boys, älkää joskus vittu. Sen kanssa nyö. Bitch. Näin. Okei, mä pystyn tekemään nyt nuolia nyt tässä selvä. Katsotaan sit tätä. Edward upgrades. Swordset. Ehkä vois paremman miekan ostaa joku päivä. Kuin tämä tai... tämä. Pistol swords. Cost. No, assassin's contract. Pistol sets. Mua katoikaan mörsseri. Outfits. Crafting. Pistol holster. Humpback whale skin. Crocodile. Ahaa! Held upgrade 2, niin saadaan yksi peura vielä. Se on easy. Löytyy vaan. Missä on peura? Missä on peura? Missä on peura? Snäkä. Tiedän, että täällä on peuroja, missä te ootte. Kuule kimaltelua. Missä on arkku? Siinä on arkku. Näin. Ei tarvitse kuin 40 jotain, niin me saadaan tota... Tässä 37 on reaalia, me saadaan se... päivitys niin heavy shotteihin, mutta missä on se peura? Mä haluan hoitaa sen. Siinähän se. Karkas jonnekin. Tää kun Far Cry all over again. Bang bitch. Oho. Näin. Crafting available. Haltikö
Infern. Jee. Yeah. Tässä sitten Jaguar Belt. Dart, dart, dart. Mä täältä pystyy tekemään outfittejäkin. Lol. Okei, okay, näkösi kaikki. Okei. Okay. Meillä on enemmän HP:tä. Which is good. Tuolla on vene. Tuosta tulee fragmentti, mut... Me ei niillä tehdä mitään. Ne ei hyödytä meitä tässä niinku... Sellai niinku... Sellai. Tee kyt käydä ottaa toi. Oh boy, bam bam. Oh fuck. Pitää selvittää mistä saa sen eliittirunkojutun niinku sukellettu, ettei mene sellaan, että me pyörii joka paikassa ettimässä niin. Varmaan selvitään se jossain vaiheessa ja sitten kerron kesä, kun kuvaan seuraa kerran tai jotain, niin. Riippuu jossain vaiheessa ehkä sen osalta. Lo, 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 lo. Jee. Kohta pitäis tulla näkyviin se me... Da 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 da. Okei. Otetaan lähestymään. Se on ihan kohta näkyvissä. Naval Force. Siinä on kolme, mitkä pitää tuhota. Tuolla pyörii joku vitu paatti, saatana. Yksi levelinen. Bitch! Tämä pitäisi olla easy piece, kuten... Easy. Infiltrate the fort. Fort. La da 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 da. Okay. Travel speed. Okei, mä käyn hoitaa tän. Oh, se oli ihan hieno loikka. Ei siinä mitään. Okei. Okay. Pä. What? What is this? Mistä sen... Ei, mä en halua mennä siitä, mä oon mennä täältä.
Pääseks tästä? Tästä ei pääse, selvä. Okei. Okay. Vittu, taas pitää kiertää sitä täältä. Warning, resti tarea. Ei oo kauaa. Fuck. Tää palaa, mitä mä... Au. What the fuck? Miks mä nyt yhtä keksin, mistä pitää mennä? Joku epäilee mua jo tuolla, että hikkinen. Nyt ei kaikki pielessä. Nyt ei kaikki pielessä. Nyt ei oo kunnossa. Jumala, onks tästä? Voi vittu minä. Mä suolien ruunista, mutta... Hello, boys. Mitä sä teet? Saatana. Tonne. Missä pitää olla korkealla? Oho. Mitä tää epäilee? Ihan vaan koska sä epäilet, niin... Hetken mä voin varastaa siltä. Näin. Mitä sä sanoit? Sanoit sä jotain? Häh? Sanoit sä jotain? Vittu sä sanoit, saatana. Mitä sä sanoit? Se on sama englanniksi, homo. Hei, pronto estarás criando malvado. Saatana! Sä aukko vitu Espanja. Näin. Homo. Okei. Okay. Sitten. Hop hop. Se sarkku vaaks tuossa sisällä. Mitä sä tässä? Open door. Kuules äijä, joku sun joku sun työtä ei äsken vittuilla mulle. Tiedät sä mitä siitä seuraa? Tiedät. Paljon olla lippuja valmiina. Mä vitun merirosvoilla. Repiks joku on paidaa, mistä sä tuolle? Mulla siinä on musta kangas. Helkoo siellä. Okei. Okay. Tavaraa tulee. Mikä toi on? Jyyy. Kevin tänne tonne, joten... Fast travel, yes. Nyt mä vaan myyn ne kaikki mun tota... rommit ja sokerit, niin mä saan sen päivitettyä sen systeemin. New cheat unlocked, okei. Okay. Me ei olla mitään kasuaaleja, niin... Eikä tää cheatte. Pa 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 pa. Outfit ship by check the upgrades. Me saadaan meille heavy shot 2. Nice, nyt tehdään vitusti lämää. Elite heavy shot tarvitaan siinkin plääni taas. Juu. Check the upgrades. Plan. Se oli mikä niinku... Mikä tästä nopeempaa, enti. Ei vissi. Advanced heavy shot acquired. Yes. Tehdään enemmän lämään on heavy shotilla.
How? Miten on onnistunut tossa? No ne ei pitäis olla kauhean pitkä matka, mitä mä katoin silloin äsken. Joo, se on ihan tossa. Se on muuten keskellä merta, joten siellä on joku niinku... Ei se on se, ei, niin Blackbeard, niinhän se sanoo, että tapaa mut kuukauden päästä. Revenge! Old Belly Riley! Myös toi on siitä, mä en tota... Okei, mä en oo myyny niitä mitään rommeja tai sukaria. No, ihan sama. Bitch. Nytkinen. Kuka sua oli paatti? Hey, Bonnet. No, se on Bonnetin laaja. Flying your own flag at last. Yes. Yes, Blackbeard cut me loose, sadly. Time to have a go at this myself. Well, that's grand. Yes, it's for the best, I think. I should have some wild stories when next we meet. Edward, your constant friendship has been my most treasured find on these seas. Well above gold and silver and rum, I prize the courage you have inspired in me this year. Thank you, sir. A fair good morrow to you. Later. Sellainen Bonnetkin on oma kapteeni. Niin kuin se oli omassa elämässä, oikeassa elämässäkin, se oli merirosvo kapteeni. Enemy was just pieces if they said dead body, well. Are you not lost, dog? Are you not wanted by your wives, families, and countrymen? How else to explain your government's complete disinterest in your well-being? Hostages for merchants! These were my only terms. By Christ! This is my predicament. Kill you. Or oppress you into my servant. It's a decision I'll make hardly, but not with remorse. Ahoy, Edward. What the hell are you doing, man? All of Charleston can see this mess. It's the idea. Out of range, but well in sight. So where's the medicine? We sent a party ashore to barter with the governor. That were a week ago. No noise, says. I'll handle it. Give me a day. Jo. Meidän pitää mennä tekee jotain. Ehkä Blackbeard on mad.